Moikka! Tänään mä kerron teille neitokakaduista. Neitokakadu on tämmönen pieni papukaija. Hei Anka! Neitokakadu on tämmönen pieni australialainen papukaija ja se on undulaatin ohella suosituimpia lemmikkipapukailajeja maailmassa. Mulla itselläni on tosiaan noin 20 neitokakadua. Ja tää laji on mulle aivan mielettömän tärkeä. Mä oon harrastanut lintuja oikeastaan ihan lapsesta asti. Ja joskus musta tuntuu, että mä puhun vähän paremmin jopa lintua kuin ihmistä. Mä pyysin mun ystäväni Markus Monosta hiukan kaivamaan, josko löytyisi jotain mielenkiintoista tietoa tästä lajista. Ja löytyyhän sieltä. Mä oon ottanut muuten sitten äänistä jo etukäteen. Mä tuun tekemään tämän videon lintuhuoneessa. Ja täällä on sitten kaikua ja täällä on lintuja. Eli täällä on ääntä. Ja jos sä pidät tästä videosta, niin muista pistää sille peukkuja, jos sä oot uusi tulokas kanavalla, niin arvostaisin suuresti, että tilaat sen. Australialainen laji. Hei Ankka. Kyllä, hänen nimensä oikeastikin on Ankka. Ja Vaarikin perinteessä niillä on tärkeä osa tällaista initiaatioseremoniallista uskomushistoriaa. Neitokakadu vaihtelee hiukan paikkaa undulaatin kanssa näissä tarinoissa, mutta yhteistä kuitenkin näille lajeille on se, että näissä tarinoissa keskiössä on justiinsa esi-isät, tällaiset kulttuurilliset traumat, niistä selviäminen, elinkeino ja sitten tämmöinen niinku vuosittainen paikallisyhteisö uudelleen luova rituaali. Tämän tarinan sankareina tai tämmöisessä keskiössä toimii tämän heimon tällaiset esi-isät. Ja tässä tarinassa tilanne tällä heimolla on se, että ruoka on lopussa ja kaikki on kriisissä, mutta tästä huolimatta pojille pitää tehdä siirtymäriitti. Se on tärkeää. Minkä takia aikuistumisrituaali sitten on niin tärkeä? No, sen takia, että muutoin tuon puoleisesta tulee sitten vaan lisää sitä epäonnea. No. Miehethän kutsuvat sitten poikansa tällaiseen luolaan. Siellä luolassa aloitetaan sitten perimätiedon mukaiset mukavat kinkerit, joihin kuuluu iloisia asioita, kuten kiduttamista ja ympärileikkailua ja kaikkea muuta sellaista rankkaa ja mukavaa, jota jokainen nuori poika tarvitsee elämäänsä. Mutta mitä tapahtuu kesken kaiken? Kyllä naiset suuttuvat! Niillä palaa käämi näihin miehiin. Heitä on alkanut sapettaa nyt tää jatkuva nälkä ja se, että miten nämä miehet kohtelee näitä poikia ja menevät sillä tavalla ja silvoskelevat ja kiduttelevat heitä menemään. Ja kaiken lisäksi vielä se, että aviomiehet ovat sitten olleet saamattomia. Se on nyt sitten alkanut sapettaa ja nämä naiset joutuu aivan hillittömän raivon valta ja päättää, että jumalation eukot, lähdetään menee tonne luolalle päin. Hauskahan tässä on se, että nämä naiset menevät sinne luolalle siis aikeissaan tappaa nämä miehet. Mutta mitä tapahtuu? Kun nämä naiset saapuu tälle luolalle, niin tämä seremonia onkin saatu jo päätökseensä, eikä miehiä näy mailla eikä halmeella. Mikä neuvoksi? No, hätähän ei ole tämän näköinen, koska siellähän on vielä ne pojat, joten niinpä nämä naiset sitten verenhimoa tyydyttääkseen popsivat omat poikansa poskeen ja syödä natustavat heidät pois. Koska siis mitähän nyt ei naiset tekis kostonhimonsa oikeuttamana. Samaan aikaan toisaalla miehet on ollut puhdistautumassa sellaisella metsäaukealla tällaisella lähteellä tästä seremoniasta, mutta niille tulee semmoinen fiilis, että kaikki on ok. No, tämä fiilishän tulee muun muassa siitä, että tällainen sankkamusta kärpäsparvi tulee sinne pörräilemään. Eli tosiaan myös aboriginaaleille kärpänen on ikään kuin tällainen mustan magian lähettiläs myöskin, ja ylipäänsä tällainen pahuuden symboli. Eli siitäkin löytyy selkeästi tällainen rinnastus, jos me mietitään vaikka noidannuolta ja sitten tätä kärpästä, joka sitä kantaa.
Kun nämä miehet sitten saapuu tänne luolalle, vastassa odottaa näky, jossa heidän nämä rakkaat vaimoset sitten odottelevat mahat pullollaan ja suut ammolleen auki ja sieltä suusta valuu verta ja tulee näitä kärpäsiä. Ai kuinka. No miehet tulee paikalle silleen ja vähän, että ei ole perillisiä, ei ole synnyttäjiä, mitäs tehtäis? No jos te ajattelitte tätä naisten reaktioa ja aikaisemmin ollut ihan niin kosher, niin miesten reaktionahan sitten oli, että hei, poltetaan nämä naiset elämään. Tää on hyvä juttu tämä. Samaan aikaan sitten pari dudea, jotka tämän toimituksen hoiti, niin niistä oli tullut jonkunnäköisiä tällaisia kulttuuriherroksia tästä johtuen. Mut voi. Totta kai tämä sitten aiheutti surua, koska nythän kyläyhteisön tulevaisuus olisi aivan vaakalaudalla, joten nämä miehet lähti sitten angstaamaan jonnekin pöpelikköön ja siellä sitten mustaan nukahtivat. Ja sit me tullaan Neitokakadulle. Nämä miehet nimittäin näki unta. Unessa he sai ilmestyksen, jossa neitokakadut saapu paikalle. Nämä papukaiset oli istuskellut puun latvoilla ja todistaneet sitten tätä tapahtumaa ja sen jälkeen nämä linnut oli lentänyt yliseen ja vieneet auringolle viestin. Ja aurinko sitten päätti osoittaa myötätuntoaan ihmisille, miehille ja ratkoa tilanteen. Aurinko antoi näille linnuille nyt erittäin tärkeän tehtävän. Niiden nimittäin tulisi palata maan päälle ja opettaa näille miehille sellainen uusi rituaali, jonka avulla tämä heimo pääsisi takaisin sitten jaloilleen. Olennainen osa tätä rituaalia on muun muassa papukajan laulun imitoiminen. Tästäpä johtuen tätä kutsutaankin papukajan laulun seremoniaksi. Joka hämmentyneenä nämä miehet päättää toteuttaa sitten tämän seremonian ja he onnistuu siinä. He nimittäin saavat palautettua poikansa tälle täysin samaiselle metsäaukealle, jossa oli aikaisemmin tällä lähteellä sitten peseytymässä ja puhdistautumassa. Joka myöhemmin tästä tarinasta on tehty sellainen pikkasen kesympi versio, jossa nämä pojat viedään sinne luolaan ja ne on tämmöisessä sensorisessa deprivaatiotilassa, joko kuolleiden tai sitten kuolleita symboloivien asioiden kanssa. Ja siellä luolassa ne sitten kohtaa esi-isänsä ja he viedään sieltä oikeastaan suoraan tänne metsäaukealle. Ja sitten opetetaan tämä papukaija-rituaali ja ikään kuin tämän kansan todellinen luonne. Eli ikään kuin tämä rituaalin oppiminen siinä ohessa sitten on osa tätä aikuistumista ja siirtymää. Ja tässä rituaalissa sitten toistetaan nämä tapahtumat ikään kuin dramaturgisin keinoin, eli laitetaan myytti toistumaan elävässä elämässä tälleen vähän teatraalisesti. Tämä menee hyvin tyypillisesti tällaisen siirtymäriittikategoriaan. No, hyvin tyypillistä on, että ylipäänsä tällaisissa aikuistumisriiteissä niihin liittyy jollain tavalla jotenkin rikottaminen, eristäminen, tappaminen tai muuta vastaavaa sellaista. Eli tavallaan olotila siirretään joksikin muuksi. Aikaisemmin initiaatiotutkimuksissa tällaiset nielevät äidit ja siis lapsensa syövät äidit ja tappavat isät sitten on nähty tämmöisenä tehokeinona ikään kuin ottaa sitten irrottaa pojat äitiensä helmoista. Feministitutkijoiden näkökulmasta tässä näkyy selkeästi myös patriarkaalisuutta ja naisvihaa. Sitten taas tämmöiset alkuperäiskansan romantikot syyttää ensisijaisesti kristinuskoa ja sitten näitä länsimaisia tahoja, jotka on ylöskirjannut näitä asioita, niin siitä, että ne on demonisoinut tätä niin paljon. Paha sana. Se pääajatus ja neitokakadun rooli tässä kuitenkin on se, että nimenomaan neitokakadut oli ne, jotka näki tämän ahdingon ja heimon näkökulmasta vaikean tilanteen, vei sanan siitä auringolle ja oli tarpeeksi arvokkaita ottamaan vastaan tämän rituaalin ja tuomaan sen ja opettamaan sen sitten. Tässä rituaalissa voidaan nähdä selkeästi
myös viitteitä Neitokakadun ominaispiirteisiin. Tämähän on erittäin sosiaalinen pari- ja parvilintu. Ja tässä rituaalissahan tosiaan imitoidaan Neitokakadun ääniä ja liikkeitä niin yhteisössä, laumassa, parvessa ja toteutetaan sitä lajin yhteisöllisyyttä sen rituaalin aikana. Kakadut saapui tosiaan unessa tässä muuntuneen tietoisuuden tilan tällaisessa liminaalissa niin tuonpuoleisen rajassa. Ja sillä on tämän sanoman vastaanottajana aivan uskomattoman korvaamaton merkitys. Ja Neitokakadun rooli tässä tarinassa käytännössä on ollut toimia tämän hengen pelastajana. Super paljon kiitos, että sä katsoit tämän videon. Muista pistää peukkua, jos sä tykkäsit siitä. Ja jos sä oot uusi tulokas kanavalla, niin muista tosiaan klikata se tilausnappi. Ensi kertaa. Niin, aborigina. Tää on nyt ihan se batamailampa kansa. Patripien perinteestä silloin on todella tärkeä. Patriarka... Siinä olisi nyt sitä.